Moi YouTube, tänään mä pelaan GTA IV:tä, koska GTA V oli jossain rikkinäisiä. Ja sitten seuraavaksi... Ja mulla on häksit. Ja sitten seuraavaksi pelataan GTA IV. Ei kun Minecraft. Ei me tässä videossa sitä pelaa. Niin, mutta sitten seuraavassa videossa. No jos se tulee nyt tänään. Jos se tulee edes tänään. Katsotaan koska se tulee. Katsotaan nyt koska se tulee. Mä en tiedä vielä. Koska me pelataan sitä. Niin. Isoveli päättää. Niin, isoveli päättää. Älä nyt Matti. Älä nyt Matti. Mä en juomaan kamera. Okei. Mä tuon sullekin. Joo. Nähdään kohta. Nähdään kohta video YouTube. Peach vappale. Aina. Apua! Matias ääninä sama. Tässä on meidän lippari. Ja sitten tässä. Alkaa joulua näin. Oikein. Tehdään mitään muuta kuin Yktelen. pelataan. Kohta pelataan kyllä minä. Ehkä. Niin, ehkä. Tässä. Ui vittu. Se on kuolemassa voitto. Okei, hyvä käytä häksejä. Et käytä. No niin jaksat mennä. Mä haluan tulla. Missä koodit on? Mä tiedän. Missä koodit, jos mä teen jokainen itselleni limsaa? Jäikö vaihtaa mulle mukin, toi on likainen. Sun likainen. Onha. Putsat. Tähän on sun mukin. Ei, käy putsaa tuota. Käy putsaan toi. Mä suhtasin ne. Mä putsasin uudelleen. Ei kai tuo sinulle uuden mukin. Mä en jaksa ton muotoista mukkia. Kyllä se nyt on. Anna mukin mä osun. Saippualla. Et sille. Ei saippualla. Enää. Kato nyt kastella. Noniin! Tätä ei lasketa. Käykö? Tätä ei lasketa. Okei. Ehkä YouTube meillä on 5 minuuttia tai niin aikaa pelata enää. Ja sitten me pelataan Minecraft. Jos pelataan. tehnyt näin pitkään videon pitkään aikaan, mutta
20 minuutin video. Mutta mulla on juomaa mukissa ja mä pääsen juomaan ja sitten on tauko. Nyt on minun vuoroni. Mun vuoro. Antakaa Mikenkin kokeilla. yes. Se on taseltaan kellan kokeilla. Okei, nyt kuolee heti. Haista pitto, haista pitto. Pääsee tuolta auto. Siinä mun auto nyt on. Tää on valastettu ja muuta aikaa. Mä otin tänne. Tein muuten aanu. Tää on hidas auto. Fucking. Juu, siinä on mun auto. Juu, siinä. Sorry, man. Mä lähden ton punaisen perään. Sun takana on sun hyvä. Toi! Toiko? Tämäkö? Ja tämä. Tämä. Pikkusen nopea. Fuck you. Mä Tiedän tän auton, tää on hyvä auto. otan tän itteelleni. Toinen toi pesula. Käy pesulassa tällä. Tää tulee ihan puhtaaksi. Jaa, täällä on turbo. Älä. Sä et pääse sinne, jos sulla on kytät. Ei oo kauan. Hommata kytät pois. Kauan hommata kytät pois. Ei oo kauan. Ei jää. Jätä mennä ulos. Noniin. Voit jo tavallaan kääntyä. Käänny. Niin. Takas. Ei oo enää. Meet sille äskeiselle kaistalle. Samata mua. Ei. Aika hyvin pääsitkö tästä? Helposti. Niin. Vai mitä? Joo. Lopetellaan sitä, kun tää auto on ihan pikipikudas. Häh? Lopetellaan sitä, kun tää auto on ihan pikipikudas. Ja sit päätään vähän aikaa. Siis tän videon jälkeen. Se on ton värinen. Siinä muutaa. Ei oo. Mitäs? Siis toi on maasta värjätty auto. Mä menen väljäässä. Älä mene. Nää. Tää Juhi on mun välinä. Mutta sinänsä. Ai vittu. Paskapäivänä lopettiin. En mä näe oikeeta sua. Ei se oo pesula. Ei sinne. Please. Ei, pesula mennään tuonne värjäämään. Tähän. Ei. Sinne missä on se spraymaalin kuva. Saas mä olla sinne? Ei. Niin, mut kun video loppuu kohta, että sä et ehdi ajaa sinne. Ei. Et varmaan.
Fuck you nyt. Täytyy nyt tajentua. Ei lopu tää video vielä pitkään aikaa. Voishan toinen loppua ja tehdään toinen. Häh? Kohta 3 osa. Elikkä joo. Tää osa oli tässä. Nähdään ensi videon parissa.